Useampi kuin joka 10. alta 29-vuotias nuori jättää koulunkäynnin peruskouluun. Miten näitä niin sanottuja koulupudokkaita voitaisiin parhaiten auttaa, siitä keskustelemme nyt. Tervetuloa Suomen ammattiin opiskelevien liiton puheenjohtaja Aleksei Fedotov. Huomenta. Ja Vantaan nuorten ohjaus- ja tukikeskus Kipinän etsivä työntekijä Kimmo Hiltunen. Terve. Tämä ohjaus- ja tukikeskus Kipinä tarjoaa Vantaalla nimenomaan tämmöisille nuorille, jotka on ilman opiskelupaikkaa, tukea ja apua. Millaisia syitä tämmöiset koulupudokkaat on kertoneet siihen, että se peruskoulun jälkeinen koulutus ei olekaan enää sitten onnistunut? Kyllä se taitaa yleisin syy taitaa olla se, tämä ei vain ollut mun juttu. Että aika monesti nimenomaan ne, jotka siis ovat koulussa, niin opiskelemassa ammattiin, niin se tulee se syy aika monesti sillä tavalla, että he ovat päässeet ehkä vasta 3. tai 4. toivesijalta tavallaan sinne kouluun ja sitten aika nopsaa muutama viikko menee ja ne huomaa, että ei, tämä ei ole se juttu. Onko syynä siinä se, että peruskoululaiset on aika nuoria sitten päättämään sitä, että mistä mä itse asiassa olenkaan kiinnostunut? No sehän on aivan siis todella vaikeaa. Siis niin kuin siinä iässä nimenomaan päättää, että mitä me haluaisin tehdä lopun ikääni, niin sehän on ihan järjettömän iso ja niin kuin sillä lailla aika vakava päätös tehdä. Kyllä mä sanon tavallaan ammattiopiskelijan näkökulmasta koettuna, että kyllä tämä meidän suomalainen koulutusmalli niin puskee nuoria tosi vahvasti tekemään se päätöksen jo silloin 9-luokalla, mikä on, niin kuin kuitenkin tulee vaikuttaa sun loppuelämään ja muuta. Että kaikki ei ehdi tehdä sitä päätöstä ja siinä on, niin kuin, ei saa tarpeeksi vaikutteita, positiivisia niin kuin esikuvia muista. Mutta sitten jos tarkastellaan nimenomaan ammatillisen koulutuksen sisältä, että miksi jengi dropouttaa tai keskeyttää sen tutkinnon, niin siihen on oikeastaan 3 syytä. Että valitaan väärä ala, eli ei saada sitä ykköspaikkaa tai mennään niin kuin toissijaiseen vaihtoehtoon. Toinen on, että ei ole asuntolaa. Eli kun nykyään jo ammattiopiskelijat muuttaa hyvin aikaisin, 15-16-vuotiaana omilleen, niin ei löydy siltä uudelta paikkakunnalta, esimerkiksi kasvukeskuksista kohtuuhintaista asuntoa, ja sitten joudutaan nuorena tekemään joka enemmän duunia, tai sitten se menee vanhempien piikkiin. Ja kolmantena on toimeentulo laajemmin, että opintotuki ja tämä vanhempien tulojen vaikutus, joka leikkaa karusti, jos sun vanhemmat tienaa yli sen keskiverron, mikä on hyvin pieni, mihin se raja on asetettu, niin sit sä et saa opintotukea. Et se on aika niin kuin vakava tilanne, kun sä niin nuorena rupeat miettimään vielä sen niin kuin opiskelun ohella, että hei, miten mä saan rahat tähän niin kuin peruselämään. Kuinka monella näistä koulupudokkaista on muutenkin elämänhallinta pikkasen hakusessa? No kyllähän sitä aika paljon löytyy, että tavallaan, että siellä monesti on tilanne sellainen, että tuossa vähän kahvilla kärjestin asiaa, että kyllähän siinä kohtaa on jo aika vaikea niin kuin sitoutua sinne opintoihin, jos esimerkiksi vaikka sulla ei ole asuntoa. Taikka, että sulla on ylipäätänsä, jos me mietitään, että sulla on jonkunnäköinen niin kuin, vaikka ihan vuorokausirytmiongelma, että sulla on vaan niin totaalisen vaikea päästä aamulla ylös, niin ennen kuin se saadaan fiksattua se rytmi, niin sitä koulunkäynnistä todennäköisesti ei mitään tule. Ja tämän takia se pitäisikin miettiä laajemmalle, että ei vaan niin, että me saadaan niin kuin putsattua tilastoja, että no niin, nyt näin siirtyy sinne toiselle asteelle, vaan antaa sen toisen asteen sisällä tarpeeksi sitä aikaa nuorelle, pikkuhiljaa ratkoa niitä omia henkilökohtaisia solmuja ja ongelmia ja sitten tarttuu siihen opiskeluun, ettei dropata vaan siihen niin kuin syvään päätyä. Et meillä on esimerkiksi tämmöistä oppisopimusta tarjottu tämmöisenä ihmekeinona, mutta sehän vaatii tosi paljon niin kuin itsenäisyyttä ja tosi paljon oma-aloitteisuutta ja varsinkin nuorille, joilla on muita taustaongelmia, niin se on todella haastava koulutus. Että tämmöistä esimerkiksi avoimen ammattiopiston kokeilut, mitä on ollut Helsingissä, eri muissa kunnissa, niin se on hyvä tapa, missä pikkuhiljaa porrastetusti niin kuin autetaan nuori löytämään se oma tie. Oppisopimuksessa on vielä tietysti se, että jos olet 6, 7, 18 niin kuin ikäinen kaveri, niin se on melkoinen riskisijoitus kuitenkin työnantajalta sitoutua siihen, että nyt opetetaan tätä nuorta 2-3 vuotta, koska he ovat kuitenkin siinä iässä, että eivät välttämättä ole tosiaankaan varmoja siitä alasta, mihin he haluavat. Niin sen työpaikan löytyminen siinä kohtaa siihen oppisopimukseen on myös kyllä todella vaikeaa. Tässä Aleksei esitti tämmöistä porrastettua mallia sitten sinne ammattikoulun puolelle, että pikkuhiljaa tavallaan siellä opastusta olisi ja vastuuta lisättäisiin. Sanotaan, että ammatillisella sekä lukiopuolella, että ei tämä kosketa pelkästään ammatillista koulutusta, että myös lukiossa on todella paljon keskeytyksiä tai ongelmia sen järjestelmän sisällä, niin nimenomaan se, että siinä annetaan tilaa
etsivällä nuorisotyöllä kunnassa tehdään yhteisesti virkamiesten ja muiden toimijoiden kesken työtä. Ja muun muassa se, että löydetään sille nuorelle harrastus. Että se on yksinkertaista, että sä löydät jonkun asian, miksi herätä, nousta aamulla, sulla on kiva mennä kouluun, plus se yhteisön tuki. Että tavallaan 7% ammattiopiskelijoista ilmoittaa, että niillä ei ole kaveria. Niinkin yksinkertainen asia, että joku, joka kuuntelee, joku, joka toimii semmoisena tavallaan elämän peilinä, pystyy niinku tsemppaamaan ja vastaamaan ja vähän niinku vertaamaan niitä kokemuksia. Joo. Tavallaan niinku annetaan myöskin sille nuorelle se tila niinku itse miettiä se, että mitä hän haluaa oikeasti tehdä, koska kyllähän me päästään sillä sitten niinku parempiin tuloksiin niin kuin pitkällä aikajänteellä, että kun he sitoutuvat sellaisiin juttuihin, mitä he itse haluavat oikeasti tehdä. Niin. Minkälaisia käytännön kokemuksia sulla on etsivän nuorisotyön tekijänä siitä, että minkälaiset konstit sitten auttaa näitä koulupudokkaita? No kyllä minun mielestä niin kuin lähdetään itse asiassa se koko tämä keskustelu tavallaan on myöskin sillä, että me mietin koko ajan sitä, että miten sitä niin kuin tuolla tehdään, niin sehän on hyvin pitkälti kuuntelemista. Sitä, että annetaan sille nuorelle oikeasti tila, kunnioitetaan sen nuoren mielipidettä, ei tehdä niin, että vedetään krikikaulaan ja sitten mennään kertomaan, että tämä on se tapa, millä tämä homma hoidetaan. Tai analysoidaan sitä jotenkin objektiivisesti. Niin sitä ei tarvitse tehdä ollenkaan. Tai patistetaan, että jotta olet kunnon kansalainen, nyt pitää koulu käydä. Ei juuri näin, vaan siis nimenomaan se, että annetaan sille nuorelle tila, kuunnella mitä hän haluaa ja sitten niin kuin me ei olla se, joka kertoo, että kuinka tehdään, vaan me ollaan niin kuin enemmän sellainen taho, joka mahdollistaa. Että kerrotaan niistä vaihtoehdoista ja sitten, että se kuitenkin teet sen päätöksen. Ja minun mielestä se on niin kuin sitä hyvää niin kuin etsivää nuorisotyötä. Ja ennen kaikkea tehdään yhdessä. Tavallaan meillä on ammatillisella puolella kokemuksena, mitä Sakki on kiertänyt ammattioppilaitoksia, niin esimerkiksi Espoon Omniassa ja Keudossa ja muissa, missä on annettu tilaa tämmöisille yhteisöllisyyteen perustuville projekteille. Et panostetaan siihen, että opiskelijakunta ja kaikki ne muut nuoret niin kun yhdessä tekee asioita. Järjestetään säbämatsia, järjestetään joku kahvituokio, joku paikka, missä hengataan ja muuta, missä ehtii syntyä niitä ihmissuhteita ja ei ole pelkästään sitä suorittamista ja ei ole pelkästään sitä opiskelua. Että jää aikaa tavallaan toteuttaa itseään, löytää omia mielenkiinnon aiheita. Ja kiva mennä kouluun, kun siellä on niitä tuttuja kavereita. Niin, nimenomaan. Sinne on kiva palata. No, valtio on nyt päättänyt, että lähivuosina ammattikoulutuksesta leikataan määrärahoja 250 miljoonaa euroa. Minkälaisia seurauksia tällä voi olla sitten ihan opiskelijoiden kannalta ja ehkä koulupudokkaiden kannalta? No, Suomen ammattiopiskelijaliiton SAKin niin kun analyysi, mitä meidän asiantuntijat on tehnyt, niin perustuu siihen, että kun oppilaitosverkosto tulee tämän rahoitusjärjestelmäverkko-uudistuksen myötä harvenemaan, niin yksittäisiä yksiköitä tulee menemään alas. Ja se tarkoittaa nuorten kannalta, että kun ammatillinen koulutus on esimerkiksi lukiokoulutukseen verrattuna nyt huomattavasti tiheämpi, että kun lukioita on onneksi vielä melkein jokaisessa pitäjässä, niin ammatillisia koulutuksen yksiköitä on vain niissä suurimmissa kasvukeskuksissa. Niin kun näistä aletaan vielä karsimaan, esimerkiksi kiristäen laatumittarit liian tiukalle, niin kymmeniä tuhansia nuoria pahimmillaan joutuu muuttamaan nuorena. Eli tavallaan nyt kun meillä on tosi iso massa amiksia, jotka muuttaa 15-16-vuotiaana, menee sinne kasvukeskukseen ja kilpailee niistä asunnoista ja siitä tavallaan elon jäämisestä, niin niitä tulee lisää. Että tavallaan ministeriön niin kuin ministeri Kiurun yhteistyössä hallituskumppaneiden kanssa pitäisi myös vastata näiden leikkauksen ohella, että mitkä on ne sosiaaliset niin kuin keinot, miten me saadaan nämä nuoret pysymään siellä koulussa. Kuinka huolestuttavalta kuulostaa tämä? No kyllähän se kuulostaa huolestuttavalta, että kyllähän tietysti se, että jos me ajatellaan näin, että vaikka puhuttiin sitä, että sieltä niin kuin on ehkä vähän hankalahko, tai sanotaan näin, että nuoret ei pysy siellä, jos sinne ollaan tavallaan, niin kuin se ei ole se ensimmäinen toive, niin tavallaan kuitenkin se, että niin kuin toivoisi, että sitä rahaa käytetään kuitenkin sellaiseen kehittämiseen, vaikka mistä tuo Aleksei tuossa niin kuin justiinsa mainitsi sitä, että tavallaan, että haettaisiin niitä vähän ehkä yksilöllisiä väyliä, että nyt ei oteta sitä kaikkea rahaa pois, vaan että niin kuin mietittäisiin, että mitä sillä rahalla oikeasti voisi tehdä. Kiitos näistä ajatuksista. Kiitoksia.